Kakamura. Saa lisää rahaa. Ne pitää mennä. Okei, okay, nyt stealthisti. Ei tapeta ketään. Ei se detektoiduta. Se on ihan hullun alhaalla. Tässä pitäisi olla tietysti niinku... Tässä on hissi. Onko tämä hissi alhaalla? Ei. Tässä pitäisi olla niinku... Assassin's Creedissä on niitä heinä settejä, että voi vaan hyppää sikä korkealta. Yeah. Leap of fate. Mua ei detektoida. Ei muakaan. Ei muakaan. Joku detektoiti. Kuka mut näki? Aha. Tää on mä oon puskassa ja sitten ne näkee mut. Mä oon skämmätti ihan sikana. Joku kuoli. Joku kuoli. Se joku kuoli. Joku discoverattiin kans. Not me. Saika siidi. Joku kuoli. Voi vittu! Kekka! Mä nokkasin kolme tyyppiä. Älä tuu mun reitti, mun reitti oli vitu hyvä. Mä sain sen vielä siidinkin vielä. Tapat sen nyt. En mä tapa ketään, mä oon vitu pasifisti. Aha. Kuka huomattiin? Äänkää mua. Toustiina, tuliks se mun takaa? Mä oon täällä. Ne katto sun, ne näki sen ruumi. Ääkö sulla 10 tyyppiä perässä? Mä en tiedä mistä sä puhut. Reitti oli vitu hyvä. Mä kuolit. Joku tappoi ton takaa, koska mä en jättänyt ruumista. Se oli Toastina, jep. Koska mä en tappanut ketään. Kyllä siinä oli ainakin ruumis, jonka mä näin. Jonka sä tekin mä tapoin ton. Mä en ole vielä tappanut ketään. Tapoit se ensin. Mä en ole vieläkään tappunut ketään. No ainakin siinä oli joku maassa. No se vaan se nukkuu vaan. Sen. Voi vittu! Mä en ole vieläkään tappunut ketään. Body's found, ei, not my body. Miksi joku hyökkää mun kimppuun? Tässä oli tyyppi. No voi vittu. Älkää jättäkö niitä ruumiita. Teleportos tossa läpi jonnekin. Mä en edes nokannut ketään.
No niin mä saan taas ekat siidit. Mä oon puskas. Mä en voi jäädä kiinni. Missä ne seuraavat siit sitten? Laittaako se yhdet siidit? Aika vaikea tää kösti. Nyt tein 6 tämmöstä juttua. Joku on discoverattu. Mä vieläkään näe mitään köstejä. Ei mun pitänyt, ei vittu, ärsyttävää. Mun pitää käyttää, mä haluan käyttää sitä savupommia, kun sillä pääsee pakoon tosta tilanteesta. Mut mä unohan aina laittaa sen tohon aktiiviseksi. Se rupesi juomaan jotain potioon, niin se rupesi ryyppää sen enää edes se tappoi sut. Mä laittaa se smoke-pommi tohon heti. No niin. Mulla on joku Shadow Murder ability, mut ei mitään haju, miten se toimii. Taas joku kysyy, are you alright? Not me! Kaikki keskittyy ihan vitusti. Onko sai tokat siitsit? Hyvä. Kiekko kuoli. Kaikki keskittyy vitusti, itsekin keva. Player defeated. Mä en tiedä, mitä se näki silleen niinku sit taakse. Äsken bugasin jotenkin täältä ylhäältä alas silleen, että... Ah, tuossa on targetti. Helvetissä, tuossa on niinku yksi targetti silleen, se on niinku tarpeeksi lähellä, mutta mä väliin niinku näen sen ja sit mä en näe sitä enää. Niin sitten vähän... Mulla on aika hyvä tää mun targetti, mä saan tapettua, se on tämmösen stormin pää. Body is found, not my body. Mä nokautan käsketä.
Oh fuck. Joo. Smoke bomb. Sitäkaa vittu. Toi niin vittu hyvä. Onks nyt toi viere on varmaan raha. Älä kuole Toastina, juo vaikka se vitality potu. Me menee nyt parhaimmiten, mitä me olemme ikinä mennyt. Joo, kyllä mulla on kaikki hyvin. Hengi on vaan aika high alert, niin mä kyllä on vähän siirtynyt täältä. Täällä on exitti. Bodies found. Eliminoin yhden targetin. Mitä? Eiks kuolla? Aha, tossa on siemenet kans. Aha, se ei ollutkaan eliminate target, se olikin noin siemenet. Voi vittu. Joo. Meillä vet siemenet ja yks targetti puuttuu. Hyvä. Ai vittu, toi on läheltä oikeeko? Meillä on vielä vika targetti jossain. Saanko se tapettu se Toastin? Oi vittu. Onko mäkin tuun? No, tää meni. Tää olisi voinut mennä vähän paremmin. Ne target, mistä on viimeinen? En mä tiedä. Täällä on pääpäinen exitti. Vittu, se ei kuollu. Ok. Mitä vittu, voitteko te olla siellä tappamatta niitä? Mä en toi enää auttaa sieltä. Oho. Tää se tapettuu. Se oli yks niistä targeteista. Noni, jes. Ja tässä on exit ihan vieressä. Nyt me saatiin vielä hyvät rahat. Me löydettiin paljon noit rahapaskoi. Mä en tappanut ketään, kun keku jäi kiinni. Mä en tappanut ketään, kun mä tapoin mun aikauhri. Miten vitussa? Tää on mukaan 10 tapet. Mä en tappanut yhtäkään muuta kuin toi yhden. Tos lopussa. Mä tapoin joku 4 tai 3. Okay. Ehkä, en mä kyllä niin paljon. Lopun. Mä oon tappanut ketään. Vaan nukutin ne ikuisesti.